Joo. Hyvä, hienosti! Veli, minä haluan häijyä. Täällä. Hyvä. Tässä on just näkee. Tosi Joo, joo. hyvä! Hieno! Tosi vaikea paikka tuo nurkka olla siellä. Mene Vili auttamaan. Mene. Hyvä. Nyt ei hirveästi vaadita. Hyvä, nyt lähti liikkeelle. Hieno. Hyvä! Hienosti ratkasi. Hieno. Ai vitsi. Hyvä, hiputtele terveelle lampaille. Ne tietää silloin, että koiralla on lupa koskea siihen. Tälleen näin. Hyvä tossa. Hyvä. Vielä vähän. Hyvä. Hienosti. Juuri näin. Nyt älä vaan niin pitkään, mutta tää ryhmä pistää kohta hermot tarttaa puolta. Tai just tuottaa hakaisuus. Onko sun pakko ihan oikeesti ne paalit vastata sillä pallolla? Hyvä. Imuta lampaille. Hyvä. Tätä harjoitellaan keväällä sitten, että saa oikein voimaa ärähtää. Joo, se puuttuu vielä. Pidikäs se sekä. Hyvä. Juuri näin. Hyvä. Hyvä. Oikein persuksilla. Hyvä. Kiitä koiraa. Yes. Hyvä. Juuri näin. Hyvä. Oikein. Hyvä. Nyt lopeta. Hyvä. Hyvä. Joo, ei vielä ääntä. Joo. Hieno tosta. Ei jätä. Kyllä se hakee sen.